kaikkien kansojen Jumala. Sinä tiedät, kuinka moni suomalainen haluaisi olla jonkin muun maan asukas. Sinä kuulet monien puhuvan ivallisesti isänmaasta ja isänmaallisuudesta. Et ihmettele sitä enempää kuin minäkään. Onhan joissakin suhteissa parempia maita. Isänmaallisuus on joskus korotettu kristillisyyden korkeimmaksi asteeksi. Sinut on sen varjolla tehty sodassa puolueelliseksi. Sinun uskotaan auttaneen yhtä kansaa toista kansaa vastaan. Minä tiedän, ettet ole iloinnut tuollaisesta kristillisyydestä. Minä kiitän sinua tästä maasta, jossa olen saanut syntyä ja elää. Tämä maa kelpaa minulle. Missään muuallakaan en jaksaisi syödä tämän enempää, enkä pitää enempää kuin yhtä pukua kerrallaan. Missään en voi samanaikaisesti oleskella useammassa kuin yhdessä huoneessa, enkä ajella kahdella autolla. Kiitos tästä maasta. Kiitos, että annoit toisille kansoille omat isänmaansa. Kiitän omasta ja kaikkien puolesta. Samalla rohkenen pyytää, ohjaa yhteistä elämää tässä maassa niin, että jokaisen olisi helpompi rakastaa isänmaataan ja kiittää omasta puolestaan.